you back. En mä oo selkä. No, se ei ole mitä minä tarkoitan kuulutessani. Niinkö tosissaan? No niin, eiköhän mennä hakkaa pari liskovarrasta. Niin. I suspect this Minä ja mun äänet. Kyllä jaksaa niinku selittää meille tällä vakavaa tahtilaa, kun on tällä huppipeli. Tai onks tää nyt, luotellaanko tää sellaiseksi epätoivoiseksi yritykseksi ylläpitää tarinaa? Ketä kiinnostaa tällaisessa pelissä tarinaa, kun sulla on niin paljon muut tekemistä? Mä en oo ihan varma. Se enimmäksi se selittää siitä bossista, tiiäks. Ja sit aina silloin tällöin sit tarinaa. Okei, mennään tonne eteen ja pudotetaan miinat. Niitten kahden kannun niinku eteen. Sitä niinku. Jos hyvin käy, niin sulla on viimeistämään pommilla. No, mä en osu sit yhteenkään. Mä tarviin ton. Ai. Sä laitoit väärään kohtaan. Ai mä olin varmaan. Mulla hajos. Noniin. Noniin. Kaikulla enää miinoja. Ei mullakaan. Mut et meiltä tuli raketit. Satuttaa itteensä miettä. Näin löysin tän invisibility-värmejä. En osaa tähdätä tällä! Mikä tää taktiikka on? Jostain syystä ne ei pysty ampuu, kun mä liikun koko ajan. Pahus. Ei. Ainakin mä käytetään tää, mut siis... Nyt meillä on taas täydet miinat. Siis nää tappaa itsensä, tarvit kun laittaa mitään tää. Kohta mä kuolen. Ai no, okei. Okay. Se oli kaunista. Se kävi kivasti. No, voitettiin. In space. Eko. Ei oo kaikuu nyt täällä. Mut hei, ajetaan varttunut 4 jo. Yhdessä päivässä. No. Ei tässä nyt 24 tuntia on mennyt, mut siis. Eikä tää mikä speedrunikaan oo. No ei. So, nyt... Se on enimmäksi silleen, että joku Skype on mennyt, kun ei voi mennä lockrain päästä. Aloitan nyt vaan jostain. Sillä? Ei. Ai niin, se kristalli tässä on kyllä niin homo. Varo punaisia palloja. Anteeksi kaikille homoille, en mä tarkoita sitä millään pahalla. Olen itsekin aika homo. Sä oot kyllä. Ja ihan kun en tietäisi monta muutakin ihmistä. Ai niin, en mä välitä. Mä halusta. Se meni silti. Aina kun sä sanot, että sä et halusta, niin se menee silti. Se on niinku sellainen lahja, jota mä en voi palauttaa. Et. Se on vähän sellaista aina silti, että kimpos toisesta pallosta. Pallot kaikki tänne vaan. Tahtosi on laki. Anna niille hyvän kurin. Älä nyt tosissaan. Palloille hyvän kurin. Jaa. Jaha. Kyllä mulla joskus lapsena oli marmorin kuva. Keräilyharrastus. Oliko se harrastus? Mä luulin vaan, että sä hornasit. No se on semmonen... Okei, okay, toi oli vähän... Mä en tiedä, ottaako toi loukkauksena vai ei. Mä luulin, että sä hornasit. No, oliko se harrastus?
Olihan meillä kaikki muitakin niinku tarrojen kiinnostamista. Ne oli semmosia semi-ei-aktiivisia harrastuksia. Oli silti jännä aina yrittää tätä tiivistää. Mulla on tarrovihot jossain vieläkin muuten. Onhan mullakin. Siellä on vaan kissatarroja. Mulla on ihan vitusti koiratarroja ja kaikkea muuta jännää. No. Tee jotain asialle. Niinku mitä? Se, et Prio on hengissä. Ai. Se selittää tän? No, helposti. Mä en keskity. Se on juttu myös. No enää mä minäkään. No ei kyllä Priokaan. Kyllä mä hoidan mun työn silloin, kun se pitää. It's my job to eliminate enemies. 3, 2, 1, go! Miksi sä jatkat tota liian kauan? Mitä siis mitä vittu? Ne luuli, että se on joku veneen kestävä niin taktiikka toi tolleen liikkuminen. Ilmeisesti. No, miksi sä nyt noin teit? Tää oli aika ilkeetä. Mä en oo ihan varma, mitä ne nyt puhuu. Niin. Siis vastaas mä niinku silleen. Me rikottiin ne. Sitten AI. Tää huonosti, kyllä. Onks nää olevina optimia? Mitään muuta hienompaa kuin kattoo. Onkohan ne ohjelmoitu silleen, että ne niinku vähäsen pyrkii matkimaan niinku pelaajia? Mä en tiiä ollenkaan. Täällä taivaissa on kyllä niin sitten olla. Ei! Rio on muuten kuollut. No. Squalkongilla on vielä niinku 11. Mä en et cetera et cetera. Koska mä en oikeesti... No. Tää ai... Se on... Aina yhtä kamalaa. No vittu! Sä nyt niitä palloja mulle heitelkö? Kun mä luultiin, että sä haluut niitä. No mit? Kauhen nähneet. No kunhan ne kiiltää sinne vastaan sen liian kuin heikkous kiiltäviin asioihin. Mutta silti. Senkin harakka. Kakaa! Jaha. I like the shinies, you know? Minä ikinä minä menenkään niin kaikkea kiiltämään, minä haluan itseäni. Nyt mä en saa sitä. En saa sitä! Yes. Sä et vaan halua sitä palloa. Mä en halua muitakaan palloja. Mitä kukaan haluis? No. Prio on ihan sekaisin tosta meidän näkemästä taktiikasta, se on ihan kikseissä. Se on ihan kikseissä, sit se rakastaa sitä taktiikkaa. Joko se taisi nimaa toppäättää? Ne ei oikein tiedä, miten suhtautuu tähän tilanteeseen. Vähän niinku silloin, kun mä en oo tiedä, miten suhtautuu niihin tilanteisiin. Tiiäks, meillä on aika monta videopelejä, jotka vaan yrittää tappaa sut. Niinku silleen, että kun sä pelaat, niin sit se vaan joka ikinen asia siellä, niin ne vaan yrittää niinku voittaa sut. Eli se vaan tappaa sen päälle. Niinku, ootko koskaan ajatusta tältä kantilta, että siellä on vaan liian paljon pelejä, jotka yrittää tappaa tota noin sut, kun sä pelaat niinku silleen. Mä en sano, että se on huono asia, mutta siis sussa ajatessa, niin kauhean niinku... Mä tiedän, miten mä selittäisin sen. Ja pallo vittuun. Jee. Mä menen itekin sekaisin tää, kun palloja lentelee niin. Oho. Mites näin pääs käymään? Mä tiiä. Liian paljon kiiltäviä palloja. Tai sit se, että mä, kun mä selitin mun juttuja, niin sä pystyt keskittymään. Kuka sanoi, että mä kuuntelen sun puhe? Perusmies.
Aika paksua nyt kyllä. Kuole. Vai kiitos. Sitä on, se on joku seksisti vai ihan? Ehkä vähän. Joo.